Tervetuloa Kiekko Espoon IFK-ottelun lehdistötilaisuuteen. 3-2 päättyi ottelu. Saara Niemi, miten sä kommentoisit IFK:n osalta tänään ottelua? No, tosi ylpeä joukkueesta, että pystyttiin pelaamaan suunnitelman mukaan. Haluttiin pysyä kiekossa, lähteä viemään peliä rohkeasti. Olen aggressiivinen myös niin kuin puolustuksen näkökulmasta. Saatiin varsinkin ekassa erässä paljon riistoja. Peli oli enemmän vastustajan päädyssä ja siitä se sitten pikkuhiljaa tasantui peliä edetessä. Mutta paljon saatiin luotua maalipaikkoja. Siitä täytyy olla iloinen kumminkin. Äärimmäisen kova vastus oli tänään, mutta totta kai vähän jää harmittaa. Pienestä kiinni oli pienet marginaalit tänään. Niin, tänään IFK ehkä esitti kauden parhaimman pelin Kiekko-Espoota vastaan. Ehdottomasti, että jos miettii niin kuin kauden eka peli syyskuussa 5-0, ei meillä ollut mitään sanaa siinä pelissä. Toinen peli sitten täällä Espoossa, niin pystyttiin sen 40 minuuttia pelaamaan, mutta sitten ei 60 minuuttia, mutta tänään kyllä niin kuin koko pelin ajan oltiin äärimmäisen hyvin mukana ja että sillä lailla suunta on tosi hyvä ja oikea ja näkee, että on niin kuin pelaat on kehittynyt ja peli on kehittynyt ja tavallaan se usko itseen se löytyy sieltä ja mutta että niin kuin tänään sitten niin ehkä semmoiset niin kuin pienet marginaalit oli pelissä, niin sitten taas Espoolla se kokemus näkyy noissa niin kuin erikoistilanteissa. He ne sitten niin kuin hoiti. Meillä sitten yksi pikku vaihtovirhe, missä tuli sitten niin kuin Espoon voittomaali. Sitten näkyy sitten tavallaan se kokemus sitten kuitenkin tuossa sitten ratkaisuhetkillä heillä. Mutta täytyy kuitenkin nähdä tässä paljon hyvää, vaikka se häviö tulikin. Alright. Kiitoksia, Saara. Sitten Sami, miten sä kommentoisit tänään peliä 3-2 IFK:ta vastaan? No joo, siis äärimmäisen hyvä naisten liigan peli ja vastustaja on mennyt ja ottanut isoja steppejä eteenpäin. Ja tiedätte, että laittavat meidät pelin alusta asti ahtaalle, että kauden ekassa pelissä olivat varovaisia, eivät uskaltanut pelata. Nyt niin kuin rohkeus heillä on kasvanut koko ajan, he oli kyllä niin kuin pelin päällä koko ekan erän. Et kyllä sanotaan, että ottelun käänne oli ehkä se toisen erä, ensimmäinen 8 minuuttia, mihin me tehtiin se 2 maalia. Oli käytännössä 3/4 paikka siihen, että se peli olisi käytännössä siihen pitänyt ratkaista. Sen jälkeen IFK tuli hyvin taistellen peliin mukaan ja kyllähän 3. erä oli aikamoista sakkiä, että katsottiin, että kumpi voittaa. Kyllä Saara siinä on oikeassa, että varmaan se kokemus oli edelleen se, mikä ratkaisi, mutta Nämä on mielenkiintoisia pelejä. Mä oon todella iloinen siitä, että me saadaan pelaa tällaisia pelejä. Onneksi oltiin tänään voitokkaita. Niin, jos nyt katsotaan hieman tulevaisuuteenkin tästä pelistä, niin millainen myrskyvaroitus IFK:lta oli mielestäsi tämä ottelu, jos mietitään pudotuspelejäkin? No ei tässä nyt mitään myrskyvaroituksia enää tarvita. Kyllä tässä nyt tyhmemmänkin pitää ymmärtää, että heillä on kansainvälisen tason huippuvahvistuksia ulkomaalta. Karoliina Rantamäki noilla kilometreillä on herännyt pelaamaan, nuoret pelaajat Yrjölän johdolla, Kylliäinen, ketä nuoria pelaajia siellä nousee, niin kyllä tässä nyt, jos tästä tarvii odottaa myrskyvaroitusta, niin olisi varmaan eilisessä lumimyrskyssäkin tarvinnut odottaa vielä tiedotusta, että hei, nyt sataa lunta. Että kyllä IFK on todella varteen otettava joukkue voittamaan jopa tämän koko liigan tänä vuonna, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että myrskyvaroitukset on annettu hyvin paljon aiemmin. Emma, tosiaan tänään 3-2 lopputulos IFK:ta vastaan ja paikalliskamppailu. Millainen vääntö oli mielestäsi pelata ja ensimmäinen paikalliskamppailu itsellesi? Joo, no tiukkaa vääntöä se oli. Me ei ehkä saatu ihan parasta starttia peliin, mutta saatiin siihen hyvä kakkoserä ja sitten taisteluvoitto. Et pitää olla kyllä tyytyväinen, että kyllä noissa paikallisotteluissa on erityinen tunnelma ja kyllä on tosi ylpeä joukkueesta, että saatiin taisteltua voitto. Niin, tosiaan paikallisotteluissa on aina omanlainen tunnelma, niin miltä se tuntui pelata paikallisottelua?
no henkilökohtaisesti mä en ole ikinä ennen pelannut HJK:ta vastaan, niin ei oikein tiennyt, mitä sieltä odottaa. Ties just tuon Rantamäen Karoliina, hänen kanssaan pelasin maajoukkueessa silloin, kun sinne ekan kerran pääsin naisten maajoukkueeseen, niin oli kyllä kiva pelata niin kuin tuollaisia vanhoja tuttuja vastaan, ja tiedettiin kyllä, että sieltä tulee kova taisto, ja nyt pääsin itsekin kokea sen, niin että kyllä siinä on semmoinen erityinen fiilis, että kummatkin pääsee pelaamaan lähellä kotona, ja että on kyllä tosi tyytyväinen, että tämä oli hyvä työvoitto. Kyllä. Itse olit tänään kanssa aika ahkerana tuossa ottelussa. Miten millainen kamppailu se niin kuin omasta näkövinkkelistä niin kuin oli niin kuin oma pelissä? On aika henkilökohtaisesti myös aika huono starttipeli, että onneksi pystyisit nostamaan vähän tasoa peli edetessä, ja että kyllä tässä niin kuin joka pelissä, mulla oli aika pitkä tauko niin kuin itse peleistä, niin kyllä tässä tuntuu, että joka pelissä pystyy nostamaan vähän omaa tasoa myös, että peli kerrallaan eteenpäin. Aivan. No, miten sitten sulla vielä ilmeisesti kohtapuolin lähdet takaisin Yhdysvaltoihin, niin millainen on ollut tämä aika nyt pelata Kiekko-Espoon riveissä? No tosi siistiä, että just mä tulin silloin marraskuussa ja sit siinä kerkäsin 2 peliä pelata, josta alkoi harmittavasti just, tai sarjat laitettiin kiinni ja että sitten onneksi ne nyt päästiin avaamaan taas, niin ei ollut ihan pelien kannalta turha reissu Suomeen, että tässä on ollut nyt tosi kovia pelejä ja vielä on monta kerkeä pelaa, tai muutama ainakin kerkeä vielä pelaa tässä ennen kuin pitää lähteä takaisin sinne opiskeluiden pariin, mutta että ollut kyllä, ollut tosi hieno juttu päästä pelaamaan nyt Kiekko-Espoolle. Miten sitten, millä mielin ne lauantaina on TPS vastassa Turussa? Mitä odotuksia siitä? En ole itse asiassa ihan varma, onko TPS aikaa vastaan ikin päässyt pelaamaan. Että innolla odotan nyt, jokainen peli on mulle varsinkin nyt oikein erityisen siisti, kun ei ole hirveästi vielä päässyt pelaamaan. Et kumminkin mun kausi on vielä aika alussa, niin et siellä tulee varmasti kova peli ja pitää olla valmiita. Et innolla odotan.